perché stanno granati. Tällä siirryt. Tää on pelaaja! Missä? Pää katuu takas poliisiasemalle päin. Käänti tonne vasemmalle. Tosta niinku seuraavan korttelin jälkeen. Mä menen tästä vasemmalle, että se tulee syliin ehkä sieltä. No, se tulee tuolta pääkadulta tänne. Täällä, oikealla. No, mä menen täältä vasemmalta, jos se lähtee yhtäkkiä. Ei mä en stop. Jos pysähtys katon, niin se on helpompi ampua. Stop, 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 stop. Pysähtyksen. No, laitetaan rautoihin. Kuka ampuu se? Ei laiteta rautoihin vai? Trumpet. Jos voinut katsoa laittaa rautoihin ja jalkapoikki jättää siihen. MP5 magasiini. Kato tolleen ne hyvin pysähtyy, kun alkaa huuteleen. Mulla on MP. Oi oi. Oi. Kuka? Joku ampuu. Kuka? Nyt mä vuodan verta. Mistä se tuli? En tiedä. Mun täytyy paikata. Mulla on frakturekin. No, se meni se MP5 magasiini nyt paskaksi. Mistä se on voinut ampua, kun me oltiin tossa talojen välistolleen? Mä oisin jotka tarvinnut se MP5 magasiini. Se meni ruinediksi. Se ampui mua takkiin. Mä juoksen tästä yli, niin kattokaa, jos se ampuu. Joo. Mulla on muuten frakture sitten. Hei, se on tuolla palotornissa. Aha, okei. Okay. Missä se on? Pystyykö joku kattoo, että se pysyy siellä kans? Lähetään kiertää, hakee se. Hei, tehkää mulle tikut. Kyllä, käykö mä asette? Se on edelleen siellä. Joo. Ihan tuolla ylhäällä vai? Toka kerros. Okei. Okay. Se vissiin yrittää mennä ylipäätö siellä päin taas. Joo, siellä näkyy. Siellä taisi olla kaksi. Nyt se on ylimmässä kerroksessa. Tähtäilee tänne päin. Mä menen täältä tikkaita ylös. Vittu kun heiluu niin saatanasti kun mulla on frakturi. Onko se nyt ylimmässä vai siinä keskimmäisessä kerroksessa? Mä oon katolla sitten. Se on ylimmäisessä. Mä tuun vasta. Meni sinne kulmaan silleen ihmeellisesti. Täällä on yksi kuollut täällä tornissa. Ootko se tiellä? Kuka kattoo ylöspäin tiellä? Minä. Joo. Onko sä siellä ylhäällä yhden jo? Mä oon Ilkka katolla. Niinku ulkokatolla. Joo. Onko tää Ilkka joku mummi? Onko joku tornissa? Minä. Se on siellä ylimmässä kerroksessa siellä tornissa äijä. Kattelee sieltä, tuleeko joku rappusi. Yritin ampua sitä, se kurkkii sieltä. Mä en pysty tästä vaan tähtään niin korkealle. Pääsee täältä ampua, mutta toi kävely olisi kyllä kiva saada pois päältä. Onko se varma, että saa semmottia sivut tai painanut E-tä tai Q-ta tuplana? Se on siellä ylhäällä. Tappo sut vissiin. Nyt vasta sai. Mitä kun olet varma, oot sä siellä samassa mistasi? Mä oon katolla. Mä ampuu sieltä kuusia päällistelevää. Kotiin kävely. Tuosta vois päästä ampuu sitä, jos pääsis tonne.
ottaa tähtä noin ylös. Oliks meillä jotain granaattia? Ei. Saiks se? Sain. Joo. Joo, nyt se on kuollut. Mä menen sinne ylös. Joo, siellä on kolme raatoa nyt siellä ylhäällä. Mä en ymmärrä, miksi sä teit niin, että sä meet tonne. Tuolla on toi kaivo. Uskaltaisiko sinne mennä? Tässä ollaan ennenkin kuoltu. Mm, parinkin otteeseen. Kuka tuolla on sisällä tutkimassa taloa? Oi vittu, kuolin. Täällä on joku siellä talossa sisällä. Tässä oranssi se. Joo. Onko siellä talos vielä? Mä oon tässä pusikossa tässä talon vieressä. Niin mäkin. Sä kuolit tohon. Mikä se punainen tiilitalo vai? Punainen tiilitalo. Niin. Sisälle jalko. Se on varmaan siellä oikealla jossain huoneessa. Fuck. Se on siellä perimmäisen suoneen silkka. Sai mutki. Siellä ihan siellä takana. Onko siellä ovi? On, tossa on ovi. Eiku, onko siellä ovi siellä perällä? Ei oo. Me sisään jo. Tän sä et nää sitä, että tulee ulos. Näyttää päin helvettiä tää tähtäin. Kyllä mä osuin siihen vissiin. Ammu ovesta läpi vähän. Just mun se rupee vaihtaa asetta. Sun kannattaa pysyä ehkä siinä. Nyt jos Harri pystyy menemään katsoa sieltä ikkunasta, niin... Täältä tulee. Mulla on kaksi paukkuu tässä jäljellä. Onko se muuta ase? Ase esiin, Ilkka. Luulet, että saan pumua. Ihan varmaan. Tässä saa meidät kaikki. Osuit. Joo, hyvä. Lopet tässä. Hyvä. Sain. Yes. Oi. Oi saatana. Sai kolme meistä. On mutta vissiin historia ensimmäinen kerta, kun mä oon ainoa henki jäänyt. Saattaa olla. Mä oon nyt näitten hangaarien kohdalla, missä on nää kaksi hangaaria vierekkäin. Tää yksin, tai tää vankila niitten hangarien vieressä. Mä en tiedä, mä näin vaan noin hangarit. Joo. Yläpäät, siinä oli kaksi mun mielestä. Mä tulin tosta kaupungista. Olitkohan sä juossu sitten niinku ohi lentokentästä ensin vai? En mä tiedä. Missä sä nyt oot sitten niihin? Mä oon täällä metässä. Juoksemassa tonne westiin päin vissiin, tai northwestiin. Varjo on edessä.
Nyt mä näen paloasemaa. Okei, sä oot siellä vielä. No mä täällä kauempaa. Näetkö sä Ilkka nää hank... Ui, nyt joku ampu. Mut ei mua. Ui, kuoli. You are dead. Kuulitsä Lyde? Mitä? Mä tuun aina vierustaa pitkin. Joo, ne on jossain tässä, missä on nää kaksi hangaria ja vankila. Jossain näissä kuusissa tai sitten siellä vankilarakennuksessa sisällä. Mulla ei oo asetta. Saat tän Glockin jos haluat. Mut joo. Tässä on vihollisia ihan tässä lähellä. Luulen, että ehkä tuolla on joku tuolla vankilassa sisällä. Käydäks vyöryttää se? Maa vaan. Joo. Ei näy ketään. Kuuluu ääni. Okei. Askele ääni. Nyt meni ovet kiinni. Ei menny mun pelis. Ei, kun siis sisällä joku pisti jotain ovea kiinni. Okei. Siellä on jengi. Oh, nyt! Joku juoksi yläkertaa. Mä en ehtinyt ampua. Mä oon pistoolin takas tässä vieressä. Ei, se meni kato yläkertaan, se on kaikista paras paikka puolustautua tuolla. Meillä ei ole granaattia. No oliski. Sekin olisi ollut ihan hyvä. Mut sen kaveri saattaa olla tulossa sitten sieltä Tilkan raadolta, ettei me voida tässä kauan... Sain se! Yes! Oi oi. Se on kuollut. Kuuluu vielä laukaus jostain. Kuuluu niin kaukaalta laukaus. Meidän tarvii varmaan mennä sisään sinne nyt. Se kaveri voi olla täällä ulkopuolellakin. Mä tuun kans. Oot sä lähellä? Mä oon tässä. Oota vähän. Ui! Sieltä tuli flashbangia! Ulos! Ne on tulossa! Räjähti! Ne tulee ulos kohta. Älä sit mua ammu, kun mä oon täällä. Sieltä ne heitti pari flashbangia siihen. Mulla on haulikossa 2KD. Pistä oven kiinni. Joo. Oi oi oi! Mä oon kantses. Fuck. Sä heräät kyllä kohta. Sä et vuoda verta. Mut meni varmaan jalka poikki. Mm. Oot sä siinä sen haulikon kanssa nyt vai? Joo. Onks se ovi kiinni meidän takaa? Joo. Ei vittu, tää ei ammu. Tos kävi. Onks sä ladannut? Ei oo todellista. Nyt tää lähe kädestä pois. Juoksu pialle. Mä oon vieläkin unconscious. Nyt tulee kyllä tappaa sut. Ota pistooli, vai pistooli. Ei tää lähde pois mun kädestä, vittu hauli. Heitä G-stä. Noniin. Mä heräsin. Mulla on vissiin jalat poikki. Joo. Nyt sä bleedaat. Nyt joku tulos. Vai kuka liikkuu? Joku siellä ylhäällä. Mä oon taas unconscious. Mun olisi pitänyt paikkaa. Fuck. Nyt mä en varmaan he nouse enää, jos ei...
Hitto. Mulla olisi vissiin ollut siellä sekin toi se morfiini, jossa on jalat paikattua. Ruined. Suuri osa sun kamoista ruined. Kaikki. Tämä lähen vittuun. Paikkaa mut. Mä lähdin haneen. Jätkättää mut sinne yksi, mulla jalat poikki. Sä oot käytännössä kuollut. Mitä voi tehdä? Seivata oman. Sä voit mennä sinne sisään. Rynnätä sinne ylös. Ampuu niitä pistoolilla. Sori nyt, mut ei pysty. Ai ai ai.